Päivää, Talla. Päivää. Mie tuohon emännälle vähän apuvoimia, kun... No, kiitos vain. Kyllä apuvoimille onkin käyttöä. Se on täällä maalla niin mukavaa, kun täällä välitetään naapureista ihan eri tavalla kuin kaupungissa. Ei sitten Vilhosta ole mitään kuulunut. Ei. Se on se paljon, kun se tulee käymään. Voi ei se tainnut vieläkään mitään isästä tietää. Aika kunnianhimoista kirjallisuutta alakoulun opettajalle. Enhän minä siitä kaikkea ymmärtänytkään. Mä löysin sen vintiltä, kirjon välistä. Melkein kuin se olisi laitettu sinne piiloon. Vois muuten ihan hyvin olla sulle sukku. Parempi oli, kun siitä päästiin.